joskus yläasteen niin pietetty leikillä, jotka on huutanut siellä niin kuin, CS-jani ja tollesta, mutta sitten olen myöhemmin pyytänyt anteeksi siitä, että sori, tuli vähän sanottu jotenkin tai kiusattuun niin sanotusti, mutta en minä silloinkaan ottanut sitä kiusaamisena, mutta ne oli ilmeisesti vähän ottanut sen sitten silleen. Mä oon Jani Jussila, mä oon 27 vuotta, mä oon kotoisin Kotkasta, nyt muuttanut Turkuun opiskelemaan ja nykyään mä pelaan semmoista videopeliä kuin Counter-Strike ammattitasolla. Oikeastaan pelannut vaan CS ja varmaan kun mä oon joskus pienen aloittanut sen, niin on innostunut siitä ja ei oo niinku halunnut vaihtaa mihinkään toiseen peliin, kun mä oon aina aika semmonen tyyppi, että mä niinku pysyn niissä jutuissa, mitä mä oon tottunut tekemään, että en hirveästi koittaa niin paljon uusia juttuja. Lähipiiri sanotaan, että vaikka mun vanhemmat oli aluksi tosi, silloin kun mä en ollut vielä huippupelaaja, niin silloin ne oli tosi kriittisiä, nyt ei pelaa enää nyt. Ne vaan otettiin nettipiuhaa irti, että nyt se lopetat ton pelaamisen silloin kun mä asuin vielä porukoilla. Niin. Mutta sitten jossain vaiheessa ne huomasi, että tästä voi tienata ihan rahaa ja tehdä oman elantonsa ja uran silleen, niin sitten ne alkoi kyllä katsoa joka mun peliä kannustaa ja laittaa tsemppiviestiä koko ajan ja on tosi kannustavia. Se on hyvä kysymys, että mitä me tekisi, jos en pelaisi, että tai en olisi pelannut, niin voisin olla jossain ihan muua, ei niinku mitään haju. No, joskus silloin, kun aloitettiin tämä, niin tuntui tosi hienoa päästä niinku maailman huipulle. Mutta sitten se jossain vaiheessa on tottunut, että ei se enää tunnu niin hienolta, kun se silloin tuntui, että okei, nyt ne on maailman parhempia pelaajia. Nyt siihen on ajatuksia on vähän niinku tottunut. 2019 keväänä me oltiin semmoisen turnauksessa, kun Major, mikä on isoin tai arvostetuin turnaus CSS, niin siellä me päästiin hopeelle, niin sitten silloin oli hirveä Suomessa mediamyllytys, että me päästiin niin pitkällä, niin silloin alkoi porukka tunnistaa kadua kyllä. Ihmiset on vähän Suomessa ujoja, että ne ei tule silleen, ne saattaa tuijotella silleen vaikka kaupasta tai tälleen, mutta sitten jos ollaan jossain baarissa tai jossain, niin sitten kun jengi on vähän juonut siellä, niin silloin ne kyllä tulee juttelemaan jotain, pyytää yhteiskuvia tai tämmöistä. No, menestys on ehkä tuonut vähän semmoista itsevarmuutta enemmän kuin ennen oli. Et silloin oli vähän ujompi eikä ole niin varma itsestään. Nyt on ehkä siinä mielessä mennyt vähän parempaan suuntaan. Se ikävä puoli sinne, että se saattaa olla liiankin stressaavaa välillä. Että no, jos se stressileveli menee liian suureksi, niin sitten se menee, ei ole ehkä niin hyvä pelaamaan enää, sinulle kädet tärisee ja sinä et uskalla ehkä tehdä semmoisia ratkaisuja. Se pelin rohkeus, mitä siinä vaaditaan, niin se puuttuu ehkä, kun sinä epäilet itseäsi tämmöistä, silloin jos sinä olet hyvin stressaantunut. No, mä rentoudun ihan vaan pysymään yleensä pois niin kuin pelin maailmasta tai sitten ihan tietokoneelta. Saatan katsoa sarjoja. Kyllä paljon urheilemassa ainakin niin kuin resettaa mun mielen aika hyvin. Ja sitten näen kavereita ja tämmöistä. USGn kanssa välillä jotain. Varmaan se, kun minä olen tosi kilpailuhenkinen ihminen, niin haluan vaan olla paras. Niin se niinku vie mua eteenpäin koko ajan. Haluan olla paras pelaaja ja haluan olla niinku maailman parhaassa tiimissä, niin se motivoi koko ajan.